Analysoidaan tämän vuoden ensimmäisen viikon pörssiliikkeet sekä käsitellään myös jo tämän vuoden ensimmäiset makroluvut Jenkeistä. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja meikäpoika taas jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Ei toi Tammiraali nyt ehkä ihan niin tykin suusta ja se samalla intensiteetillä lähtenyt ainakaan kuin mitä mä ehkä odotin. Mitä sä oot nyt niin kuin tästä tuhnusta mieltä? Joo, tosiaankin aika heikkoa liikettä ollut markkinoilla, etenkin niiden osakkeiden osalta, minkä osalta toivoisi tätä Tammirallin aloitusta. Mutta toisaalta, kun miettii, että mitä se tarkoittaa se Tammiralli, se tarkoittaa sitä, että osakkeiden liike tammikuun aikana osa ehti dumaamaan sen Tammirallin epäonnistuneeksi 2 ensimmäisen päivän jälkeen, ja moni tuntui viittavan sillä myös noihin pääindekseihin. Eli pääindekseihän se Tammiralli ei koske, se olisi pelkkää normaalia kausivaihtelua, jos puhuttaisiin pääindekseistä. Eli nimenomaan niitä viime vuoden lyötyjä osakkeita, joulukuussa veromyyntien kohteena olleita osakkeita sekä sitten, jos mennään indeksitasolla, niin se näkyy parhaiten niissä kaikista pienimpiä osakkeita kuvaavissa indekseissä, koska niissä sen veromyynnit tuntuu ja saattaa painaa kursseja. Pääindeksejä ei paina ollenkaan. Eli tässä menee vielä 3 viikkoa, niin kun me tiedetään, että mitä siinä Tammirallissa kävi, mutta nyt ainakin näyttää siltä, että se Tammirallin alku on ollut tosi heikko, ja myös mulla oli paljon niitä Tammiralli-potentiaaliosakkeita tuolla salkussa, ja on alkanut niitä vähentämään riskienhallinnallisista syistä, eli käytännössä silloin, jos joku ei toimi, niin turha istua siinä positiossa ja antaa sen mennä sua vastaan, eli silloin otetaan nopeasti ne tappiot ja annetaan voittoja juosta, jos niin olisi käynyt, ja nyt kun ei ole käynyt niin ollaan oltu sen riskienhallintapuolella. Kertooko tämä nyt siitä, että Tammirallia odotti ehkä vähän turhan moni henkilö sitten kumminkin loppujen lopuksi, koska sehän aina pitäisi olla niin, että sä oot sitä konsensusta vastaan, jotta sä voisit tehdä jonkinnäköistä tuottoa. Että nyt jos tämmöinen suhteellisen huono Tammirallin aloitus on ollut, niin olisiko se sitten niin, että kaikki muutkin on ollut siellä ostopuolella silloin jo joulukuun aikana ja odottelee nyt sitten niitä hyviä tuottoja tammikuun aikana, kunnes sitten herra pörssi tuleekin vetää maton jalkojen alta ja heittää sitten kontille ja antaa piiskaa oikein kunnolla. Joo, en osaa sanoa, että odottiko liian moni se Tammirallia, mutta periaatteessa ja akateemisessa tutkimuksessakin se perustuu vaan niin kuin tilastoihin, mikä tarkoittaa sitä, että jos 70% ajoista se tapahtuu, niin 30% ajoista se ei tapahdu. Ja nyt ollaan sitten taas sillä puolella, joka on niin kuin se mitä tapahtuu vähemmän, eli silloin kun se Tammiralli ei tapahdu. Eli käytännössä nämä on vaan niin kuin todennäköisyyksiä ja pelataan niiden mukaisesti, koska mikään pörssissä ei koskaan ole 100% varmaa, ei lähellekään. Ja mun mielestä tämä lainaus tuossa taustalla niin kuvaa aika hyvin sitä pörssiä ja sen mentaliteettia. Eli yleensä aina kun liian moni odottaa jotain tapahtuvaksi, niin se ei yleensä silloin tapahdu ainakaan sillä tavalla, kun ihmiset odottaa. Ja mun mielestä tämä kuvaa itsessään aika hyvin sitä, vaikka mitä viime vuotena tuolla pörsseissä ja indekseissä ylipäätänsä tapahtui, että minkälaisia odotuksia ihmisillä oli, kun tultiin pörssivuoden aikana, mitä loppupeleissä tapahtui. Ja voitaisiin oikeastaan niin kuin tällä mennä tuonne indeksien puolelle katsomaan, että millä tavalla saataisiin nollattua tänä vuonna mahdollisimman suuri määrä ihmisiä sillä, että mitkä niin kuin lähtökohdat tähän vuoteen on ja mitä ihmiset odottaa, että pörsseissä tulisi tapahtumaan. Niin mietitään vähän sitä. Ja aivan normaalisti SP500 ja päivägraafit alkuun. Ja viime jaksossa puhuttiinkin just siitä, että toi 20 liukuva niin tuntuu aika herkulliselta ostopaikalta. Itellä tuli ostettua se tuossa vähän 20 alapuolella, kun katsoin sitten, olikohan 15 minuutin graafeilla, että okei, että nyt siellä saadaan semmoinen reaktio, mitä niin kuin odottaakin saavan tuosta päivägraafeilla näiltä tasoilta. Ja omaksi hämmästyksenikin niin pörssi lähtikin nousuun. Aika rajuunkin sellaiseen itse asiassa. Saatiin hyvin iso vihreä kynttilä nyt sitten tuommoisen niin kuin suhteellisesti monen pienemmän punaisen kynttilän jälkeen. Joo, ainakin toistaiseksi pörssi on tehnyt sen, mitä niin kuin olettikin, että sen niin kuin korjausliikkeen jälkeen, mikä nähdään, niin saadaan taas pomppua ylöspäin. Eli meillä on taustalla niin vahva liike ylöspäin, että yleensä ne korjausliikkeet tässä, niin kuin viime jaksossa puhuttiin, kun tulee tänne 20 liukuvalle, niin on yleensä aika hyviä ostopaikkoja. Itsekin ostin ja nimenomaan tuossa niin kuin perjantai-päivänä, sen jälkeen me saatiin toi työkkäridata ulos, eli siihen pisteeseen asti oltiin käytännössä valuttu koko viikko alaspäin ja silloinkin oltiin miinuksella ja työkkäridatan jälkeen vielä tehtiin tämmöinen nopea piikki alaspäin. Itse asiassa jenkkisession aikana ei koskaan käytykään ihan näin alhaalla kuin missä sen datan jälkeen käytiin ja sain siitä napattua sen oman longini sitten, jonka myin sitten itse asiassa jo eilen tänne aika pitkälle päivän päätökseen pois. Eli sitten sai jo
muutamassa päivässä tuommoisen nopean 60% treidin, pieni positio niin kuin aina näissä viputuotteissa, mutta kuitenkin niin kuin ihan nätti treidi, joka paikkailee sitten noita heikosti menneitä tammirallipikkejä kuitenkin tuolla. No Nassessa ja Russell 2-tonnisessa, niin niissä oli aika samantyyppiset liikkeet, mutta vähän eri tavalla siinä mielessä, että ne liukuvat keskiarvot suhteutuu sitten tuohon hintaan vähän eri tavalla näillä muilla graafeilla. Näetkö sä, että tämä SP500 on se, joka vie nyt sitten koko pörssiä johonkin suuntaan, vai että näetkö, että tuolla Nassella tai Russellilla olisi jonkinnäköistä jalansijaa tässä taistossa? SP500 laski tuon vähän alle 3%, Nasdaq melkein 5% tuolta edellisestä huipusta alaspäin, ja siellä nähtiin tämmöinen ihan niin kuin kunnon korjausliike. Toki suhteutettuna taas tähän niin kuin takana olevaan nousuun, niin aika pienihän tämä on tämä korjausliike, mutta prosentuaalisesti kuitenkin niin kuin jo ihan niin kuin menevä korjausliike ja niin kuin siinä mielessä prosentuaalisesti ihan niin kuin nätti ostopaikka kanssa. Russellin puolella kanssa isompi liike, samoin kuin toi nousu prosentuaalisesti kaikista suurin tuolla, niin on tämä korjausliikekin ja se on niinkin pitkä kuin tuommoinen 7,5% tuolta huipusta tuohon viime perjantain pohjaan. Eli uskon, että SP500 niin kuin aina on ikään kuin se johtava indeksi näistä, ei sitä mä seuraisi niin kuin teknisen analyysin kannalta kaikista lähiten, eli jos miettii näitä kahta muuta hieman heikompaa indeksiä, jotka tuli pikkasen syvemmälle tänne 20 läpi, niin kun ollaan puhuttu, niin tämä 20 ja 50 väliin jäävä alue toimii hyvin myös näissä trendeissä, hyvänä ostopaikkana silloin, kun mennään ylöspäin, tai kuten täälläkin näkyy, niin sitten hyvänä shorttipaikkana silloin, kun mennään alaspäin. Eli jos nyt ollaan trendissä ylöspäin, niin silloin niin kuin tämä välikkö on myös hyvä ostopaikka. Toki voi olla vielä semmoinen tilanne, että oltaisiin pidempiaikaisessa rangeissa tässä ja tullaan niin kuin tekemään syvempiä korjauksia, mutta ainakin tällä hetkellä, jos niin kuin SP500 kautta tilannetta analysoi, niin näyttää aika positiiviselta. Jos nyt leikitään, että sulla olisi kristallipallo, niin mitä se kristallipallo näyttäisi, että miten tämä voisi tästä eteenpäin mennä, että jos mietitään vähän niin kuin isompaa kuvaa? No mä katselin itse täältä niin kuin historiasta myös, että niin kuin, mitä mä itse ajattelin ja mikä ehkä löysi niin kuin eniten ällikällä ihmisiä, että mitä tässä vuoden aikana tulisi tapahtumaan, niin semmoinen niin kuin tylsä ylöspäin junnaava liike olisi varmaan semmoinen, mitä erittäin harva odottaa, ja kun monella on vielä aika niin kuin negatiivinen näkemys tuohon markkinaan kuitenkin, ja paljon rahaa on tuolla sivuilla, niin nyt jos ei mitään niin kuin merkittäviä katalyyttejä ja uutisia tuu, mikä saisi tuon markkinan isompaan laskuun, niin tämän tyyppinen tylsä ylöspäin junnaava liike, missä aina välillä nähdään näitä korjausliikkeitä. Välillä ne korjausliikkeet voi kestää niin kuin yli kuukaudenkin ajaa alaspäin, sen jälkeen taas jatketaan ylöspäin. Mutta itse luulen, että on mahdollista, että tänä vuonna ei tulla koskemaankaan tuohon 200 liukuvaan keskiarvoon, niin kuin periaatteessa tässä on käynyt vuonna 2013. Eli nyt jos katsoo nyt liukuvia tässä kuvassa ja mennään tuonne nykyhetkeen tästä, niin nähdään, että ne on jo vähän samantyyppisessä asetelmassa tällä hetkellä on liukuvat keskiarvot, eli meillä on nyt tosi vahvasti, nätisti nouseva 200 liukuva keskiarvo täällä alapuolella ja ikään kuin kiihdyttävät lyhyemmät liukuvat tässä yläpuolella. Eli tästä, jos tämä hinta ei lähde korjaamaan rajummin alaspäin, ja meillä on hyvä mahdollisuus siihen, että tästä rakennetaan tämmöinen hyvä launchpad, mistä voisi syntyä se hyvä trendaava liike ylöspäin. Ja minne asti se liike voisi mennä, niin jos miettii niin kuin prosenttien kannalta liikettä, niin luulen, että semmoinen niin kuin normaali ja parempi pörssivuosi on täysin mahdollinen. Eli jos katsotaan vaikka tuolta viime viikon pohjasta, että minne noin prosentoissa voitaisiin mennä, niin varmaankin tuommoinen 13% 5300 olisi ihan mahdollinen tässä niin kuin tämän vuoden aikana jossain vaiheessa saavuttaa se taso. Eli uskon, että hyvinkin tuonne tämän vuoden aikana voidaan mennä, mutta tässä täytyy muistaa se, että markkina menee välillä sivuttaa, niin kuin viime vuonnakin nähtiin, että mentiin siinä kun tienoilla mentiin kuukausia sivuuttaan ennen kuin se liike sitten lähti, ja sitten olikin vahva liike, mikä me nähtiin siinä alkukesän ja kesän aikana. Eli se, että mennään sivuttain, lasketaan kuukausi, jopa yli kuukauden ajan, se ei tarkoita vielä mitään, että tämä ennustus ikään kuin ei tapahtuisi, koska tässä on pitkä aika, ja niin kuin nähtiin, mitä tuossa marras-joulukuun aikanakin tapahtuu, me nähtiin se kaikista suurin ja vahvin vuoden liike kuitenkin tuossa 2 viimeisen kuukauden aikana. Eli jos päätetään tämä spekulointi
siihen Walter Diemerin lainaukseen, mistä tämä aloitettiinkin. Eli markkina niin kuin tykkää tehdä sen, mitä mahdollisimman suuri määrä ihmisiä odottaa, että se ei tekisi, ja menee just siihen suuntaan, mihin ihmiset yleensä ei ole positioituneita, ja välillä sitten taas, jos puhutaan vaikka tämmöisestä niin kuin hitaammasta nousumarkkinasta, niin se on semmoista hiljaa ylöspäin ruksuttamista, mitä meillä on nähty nyt moneen vuoteen, ja myös sen takia se on yksi niin kuin syy, minkä takia mä uskon, että tämä vuosi voi olla se vuosi, kun mennään takaisin siihen semmoiseen normaaliin nousumarkkinan hitaaseen ruksutukseen ylöspäin, jota kovin harva odottaa tällä hetkellä, kun ollaan nähty niin volatiileja vuosia tässä viime vuosina. Ollaan näissä viime jaksoissa puhuttu siitä, että tämä nyt ei ehkä ole tämä 24 sitten se megacappien vuosi, vaan ehkä ennemmin ne firmat, jotka on noussut suhteellisesti huonommin nyt sitten viimeisen vuoden aikana, niin nyt jos tässä laskee 1+1, että megacapit ei välttämättä nousisi ihan hirveästi tänä vuonna, mutta sitten nämä niin kuin muut firmat, joilla on mennyt suhteellisesti heikommin viime vuoden aikana, niin ne taas sitten pitäisi indeksin kumminkin liikkeellä ylöspäin, kun sitten taas vastavoimana toimisi sitten ne megacapit, jotka vähän jarruttaa sitä, ehkä jopa tekisi niitä pieniä korjausliikkeitä sitten tämän vuoden aikana. Joo, tosiaankin varmaan niin kuin löytyy niitä megacap-yhtiöitä, jotka ei pärjää niin hyvin kuin viime vuonna, koska jos viime vuonna se oli niin kuin isolti niiden ansiota, että indeksit nousi noin vahvasti, niin luulen, että ainakin se on hajaantuneempi se megacappien tuotto tänä vuonna, että ne kaikki ei tuota sitä 50%, 100 jopa 200% niin kuin viime vuonna. Et niin kuin eilen nähtiin, niin Nvidiahan breikkasi uusia huippuja, eli täällä on niin kuin yksi megacappi, jolla näyttää edelleenkin olevan niin kuin menohaluja ylöspäin, ja tämä on yksi yhtiöistä, mihin uskon, että tämä varmaan niin kuin performoi indeksiä paremmin tämän vuoden aikana. Mutta sitten taas on joitain yhtiöitä, jotka taas niin kuin arvostuksenkin kannalta näyttää jo tosi kalliilta ja venytetyltä, ja niin kuin sitä kasvua ei niin kuin ole tällä hetkellä niin vahvasti. Esimerkiksi Apple, joka kurssigraafi kanssa näyttää viimeisen pari viikon osalta selkeästi heikommalta. Eli tämä laski jopa indeksejä enemmän nyt tuolta joulukuun huipusta. Eli jos katsoo tuon ihan huipun ja mihin tultiin tuossa perjantaina, niin tuommoinen 10% pudotus tuolla Applessa, niin se on melkein aika poikkeuksellisenkin iso, että harvoin Apple ottaa noin isoja korjausliikkeitä tämmöisessä markkinassa, mikä muuten on suhteellisen vahva. Eli jos katsoo vaikka SP500-indeksin, niin siellä se korjausliike oli alle 3%, harvoin Apple korjaa silloin 10%. Eli tässä näkyy vähän semmoista kehitystä, mitä uumoilen tälle vuodelle muutenkin. Mutta tosiaankin niin kuin vielä kertauksena, eli jos tänä vuonna noustaa vahvasti ja yli 10%, niin ei ne megacapit mitenkään huonosti pärjää, mutta ne ei välttämättä ole se ryhmänä se kokonaisuus, joka pörssejä pelkästään vetää ylös tänä vuonna, vaikka sieltäkin löytyy varmaan niitä valonpilkkuja, jotka nousee tosi vahvasti, jopa indeksiä enemmän, mutta luulen, että se on hajaantuneempaa se liike sitten noissa megacapeissa tänä vuonna. No mitä luulet Bitcoinista? Tuleeko tämä vuosi olemaan Bitcoinin vuosi? No viime vuosina oli selkeästi Bitcoinin vuosi, eli se oli niin kuin parhaiten tuottanut omaisuusluokka. Ja täälläkin muuten nähdään nyt se mistä ollaan puhuttu aikaisemmin, 20 emasta nimenomaan täällä Bitcoinin kohdallakin vielä. Eli aina ne löytyy ne ostajat täältä ja viimeistäänkin tästä 20 ja 50 välistä sitten, kun tulee vähänkin syvempiä korjausliikkeitä. Ja täällä näyttäisi nyt olevan aika lähellä se ETFn hyväksyminen. Ja itse luulen, että se tulee tapahtumaan tällä viikolla. Siihen viittasi jo toi SEC:n pääjohtajan Gary Genslerin twiitti eilen, jossa hän listasi ja sanoi, että Bitcoin on edelleenkin riskinen omaisuusluokka, se tulee olemaan jatkossakin hyvin volatiilinen omaisuusluokka. Siellä tulee olemaan toimijoita, jotka on huijareita tuossa kryptoskenessä ja näin edespäin, ikään kuin pohjustaen sitä, että vaikka me tulemmekin hyväksymään, niin muistakaa, että se ei tee Bitcoinista tai muista kryptovaluutoista ja niistä kaikista toimijoista siinä niin kuin skenessä turvallisia. Jos heidän näkemys olisi hyvinkin negatiivinen edelleenkin kryptojen suhteen, eikä he tulisi hyväksymään, en uskoisi, että hän olisi tehnyt tuollaista päivitystä, minkä hän teki eilen Twitteriin. Jotenkin niin kuin sekin haiskahti siltä, kuten ehkä markkinakin luki ja teki tämmöisen ison vihreän kynttilän tähän ikään kuin se saisi lisävarmistusta siitä, että se tulee nyt tapahtumaan hyvinkin pian se ETFien hyväksyminen tuonne jenkkeihinkin. Että se ennemminkin niin kuin tämä alkaa vaikuttamaan jo niin varmalta, että nyt ennemminkin seuraavaksi alkaa kiinnostamaan, että mikä se on se reaktio sen jälkeen, kun ne hyväksytään. Eli luultavasti mitä siinä tulee tapahtumaan on se, että saadaan ensin
nopea liike ylöspäin, ikään kuin se viimeinen hyväksyntä ja ne viimeiset, jotka kuulee siitä uutisesta, niin hyppää kyytiin siinä vaiheessa. Ja nyt kun ollaan jo näin lähellä 50 tonnia, niin voisi kuvitella, että siinäkin saisi hyviä headlineja, että Bitcoin rikkoo 50 tonnin rajan. Se voisi olla semmoinen hyvä pompputaso ja targetti, minne varmaan toi niin kuin ETF-hyväksyntä voisi Bitcoinin singauttaa. Mutta ehkä vielä mielenkiintoisempi kysymys on se, että mitä sen jälkeen tapahtuu. Eli käytännössähän niin tämä koko viimeaikaisin nousu oikeastaan on ollut vähän spekulointia siitä, että se ETF-hyväksyntä tulee, ja yleensä tämmöinen by the rumor päättyy siihen, että se varsinainen uutinen on se sell the news sitten. Eli uskoisin, että ensimmäisen niin kuin pompun jälkeen, en tiedä tapahtuuko samana päivänä vai parin päivän jälkeen, niin saadaan jonkunlainen tämmöinen sell the news-eventti. Eli saadaan selkeä korjausliike, joka voisi olla nytten näinkin pitkän ja vahvan nousun jälkeen, mikä tarkoittaa sitä, että ollaan tultu melkein niin kuin näistä viimeisimmistä pohjista, jos mennään tuonne 50 tonniin, niin tuplattu Bitcoinin hinnassa, niin selkeästi niin kuin vahva korjausliike, mikä voisi olla tasoa 20% mahdollisesti, eli palattaisiin yli 50 tonnista, jos mennään päälle sinne, niin jonnekin tänne 40 tonnin kohdille ehkä. Tämä on täyttä spekulointia, mutta itse en ainakaan tässä vaiheessa näin vahvan nousun jälkeen niin kun uskaltaisi hypätä tuohon Bitcoin-junaan mukaan, että tuntuu siltä, että nyt niin kun hyvin lyhyellä aikavälillä ne kaikki hyvät uutiset saattaa olla hinnoiteltuna tuohon, vaikkakin uskon siihen, että Bitcoin tulee olemaan korkeammalla vielä niin kun myöhemmin tätä vuotta, mutta historiallisesti Bitcoininkin liikkeet on niin vahvoja ylös sekä alaspäin, että toi menisi niin kun ihan hyvin siihen normaaliin Bitcoinin volatiliteettiin, että rikotaan aika 50 ja se tullaan 40 tonnia. Ja sen jälkeen sitten mietitään sitä, että minne se seuraavaksi menee. Niin, ja sitten jos uskoo, että se ponnahtaa ainakin 200 tonnia, niin sillä nyt ei ole hirveästi väliä, vaikka se tulisikin parikymmentä pinnaa alas aina silloin tällä. Mutta huomasitko, että nyt samaan aikaan sitten, kun tämä ETF-homma lähestyy koko ajan, niin myös ainakin Twitterissä pyörii tämmöisen jonkun analyysitalon ennuste ja tavoitehinta myös sille, että Bitcoin saattaisi olla nyt sitten 200 tonnissa jossain vaiheessa. Mutta hauska vaan, että just siinä vaiheessa, kun pitää ruveta alkaa myymään niitä ETF-tuotteita, niin samaan aikaan myös sitten analyytikot tuo omat ennusteensa ja tavoitehintansa peliin mukaan. Joo, näinhän se yleensä tapahtuu. Mutta yksi huomio vielä, mikä tuohon liittyy, että nyt jos se ETF hyväksytään, niin se on ensimmäinen kerta, kun SEC on antanut vihreätä valoa kryptolle ja bitcoinille, eli se periaatteessa tulee niin kuin entistä salonkikelpoisemmaksi, sitä varmaan aletaan puhumaan entistä positiivisempaan sävyyn, niitä riskejäkään ei varmaan enää niin kuin heitellä niin kuin niitä isoja riskejä, että tulee menemään nollaan tai että SEC tulee väliin ja kieltää kaiken kryptokaupan ja niin kuin karkotetaan USAsta kaikki kryptotoimeet, jotain tämän tyyppistä, mitä on aikaisemmin ehkä jotkut spekuloinut ja niillä ollaan niin kuin kerätty niin kuin julkisesti huomioon. Eli se iso regulaatioriski samaan aikaan häviää kun SEC ensimmäistä kertaa näyttää vihreätä valoa Bitcoinille. Eli se on niin kuin positiivinen pitkän aikavälin katalyytti kyllä taas niin kuin Bitcoinin suhteen. Mutta sitten tämän vuoden eka merkittävä makrodata-julkistus, eli työpaikkatilastot. Ja tässä tosiaan Evelyn Valtteri Ahtikin nyt sitten toteaa, että vaikka olikin vahvat työpaikkatilastot, niin silti hän ehkä kyseenalaistaa tässä sitten tämän koronleikkausten logiikan, että jos kerran talous on vahva, niin minkä takia sitten korkojakaan pitäisi siinä vaiheessa leikata. Joo, jos otetaan aika kiinni noista numeroista, eli saatiin tosiaankin vahvat luvut taas yli 200 000, eli 216 oli toi raportoitu luku, ja mikä oli ehkä myös kiinnostavaa, oli se, että noita kahta aikaisempaa kuukautta leikattiin pikkasen alaspäin. Eli lokakuu, joka raportointiin muistaakseni noin 140 tonnin tasolla, niin revisoitiin tuohon 100 tonniin, ja sitten tuo viime kuukausi, eli marraskuu, joka oli noin 200 tonniin, niin sekin revisoitiin pikkasen alaspäin, eli se lähti noin 40 000 työpaikkaa pois niistä aikaisemmin raportoiduista, ja se oli käytännössä niin kuin aika pitkälti sama, minkä verran toi nyt raportoitu luku sitten taas ylitti nuo ennusteet, eli se ennuste oli siinä 170-180 tonnin paikkeilla, ja tosiaan saatiin toi 216. Eli siinä mielessä semmoinen niin kuin aika 0-0 raportti, mutta edelleenkin tämä keskiarvo
pysyy tuolla niin kuin 200 tonnin tietämissä, eli työmarkkinalla ei edelleenkään ole mitään erityistä hätää tai ei etenkään niin kuin saada mitään signaaleita siitä, että oltaisiin menossa vahvasti väärään suuntaan. Ja sitten taas niin kuin tuohon koronleikkausten logiikkaan, niin mä en itse ihan niin kuin osta sitä, että vahva makrodata tarkoittaisi sitä, tai tämmöinen niin kuin normaalin vahva makrodata tarkoittaisi sitä, että korkoa ei voitaisi leikata, koska Fedillä on 2 tavoitetta. Se on se inflaatio, joka olisi siellä noin 2% ja sitten täystyöllisyys. Eli jos korkoja pidetään liian pitkään, liian korkealla, niin silloinhan se johtaa siihen, että se täystyöllisyysmandaatti menetetään. Eli käytännössä korkoja pitää ennakoivasti lähteä laskemaan silloin, kun nähdään, että se inflaatio hellittää ja on menossa sinne kohti sitä mandaatin 2% tasoa. Eli nyt on niin kuin se viimeinen ja niin kuin oikea aika lähteä laskemaan niitä korkoja ja puhumaan niistä koronlaskuista, jotta ei ylikiristetä ja jotta ei niin kuin sitten taas niin kuin toiselle puolelle sitä tavoitetta tehdä hallaa, eli tänne työmarkkinan puolelle. Ja tästä kuitenkin tästä seuraavasta kuvasta näkee, että tällä hetkellä se työmarkkina jonkun verran viilenee, eli nuo avoimet työpaikat, mitkä näkyy tuossa sinisellä, niin ne on ollut jo pidemmän aikaa, yli vuoden aikaa selkeässä laskussa, ja nyt ei oikeastaan halutakaan nähdä, että tuo oranssi linja tuosta lähtisi nousemaan, koska yleensä kun se oranssi linja lähtee nousemaan, eli ne työttömät, niin silloin mennään siihen taantumaan. Ja toki tämä on tämmöistä tasapainottelua, että niin kuin mitä painotetaan ja mitä haetaan ja mihin uskotaan, että kummankin kehitys näistä mandaateista on menossa, eli se työllisyystavoite sekä se inflaatiotavoite. Ja kun tällä hetkellä näyttää, että se inflaatiotavoite on menossa siihen oikeaan suuntaan, niin turha jatkaa sitä liian kiristävää rahapolitiikkaa, joka niin kuin lisää vahvasti riskiä, että niin kuin lähettäisiin väärään suuntaan siellä työmarkkinalla ja ikään kuin menetettäisiin se, koska sitten taas kun se pyörä lähtee pyörimään vahvasti, nähtiin inflaationkin kanssa, kun inflaatio lähti kiihtymään, niin sitä on vaikea sitä inflaation pullohenkeä sulkee enää sinne pulloon siinä vaiheessa, kun se on kiihtymässä, niin sama on myös työmarkkinan kanssa, että siinä vaiheessa, kun irtisanomisia alkaa, tulee tuolta ja tuolta, niin sen jälkeen niin kun kaikki panikoi ja alkaa irtisanomaan niitä omia työntekijöitä, ja kun kuulee siitä, että kaveri tuli irtisanotuksi tai naapuri tuli irtisanotuksi, niin vähentää kulutusta, ja sitten tulee sitä itseään ruokkiva noidan kehä, eli jotta siihen ei lähetä, niin korkoja pitää laskea ennakoivasti, ei silloin, kun on niin sanotusti jo housussa. Ja jos mennään siihen toiseen mandaattiin, eli inflaatiolukuihin, ne saadaan tällä viikolla. Eli torstaina saadaan CPI-raportti, ja viime kuukaudethan ollaan oltu niin kuin hyvin matalan inflaation luvuissa, eli toi 0,1 kuukausitasolla viime kerralla, 0,0 aikaisemmalla kerralla, ja sitten taas tuolta näkyy vasemmasta reunasta toi 12 kuukauden takainen luku, joka nyt tipahtaa pois. Ja tällä hetkellä ennustetaan, että toi olisi 0,2, toi joulukuun inflaatioluku, mikä tarkoittaa sitä, että toi tämänhetkinen 3,1% vuositahden inflaatio ikään kuin kiihtyisi 3,2%, koska se on hieman korkeampaa kuin toi pois tippuva luku, toi uusi, mikä saadaan. Eli käytännössä nähtäisi tämmöinen niin kuin näennäinen kiihdytys niin kuin Euroopankin inflaatioluvuissa viime viikolla, mutta se johtuu vaan sitä poistippuvasta vertailukaudesta, ja vieläkin se 0,2% kuukausitason luku ei ole liian nopea siihen Fedin tavoitteeseen pääsemiseksi. Sitten kun mennään noihin 2 seuraavaan kuukauteen, mitkä saadaan sitten kuukauden päästä ja 2 kuukauden päästä, niin nähdään, että sieltä tippuu taas noita vahvoja 0,5-0,4 prosenttiyksikön kuukausia pois, eli silloin jos ollaan tässä maltillisessa 0,1-0,2, niin silloinhan se inflaatiotahti taas hidastuu merkittävästi, eli niin kuin tällä odotuksella ja tiedolla näyttää siltä, että kun kuukauden päästä saadaan se inflaatioluku, niin sitten tiputaan ensimmäistä kertaa tuonne alle 3% tuolla Jenkeissäkin, ja sen jälkeen kun on vielä luvassa tuo 0,4% luku seuraavassa kuussa, niin, niin kuin hyvässä lykyssä ollaan jo ehkä jossain niin kuin 2,6-2,7% inflaatioluvuissa, joka varmaan taas aiheuttaa jonkunlaisen helpotuksen huokasun niin kuin osakemarkkinan kannalta, mutta myös keskuspankkienkin kannalta. Tämä oli hyvä nosto, että kannattaa nimenomaan katsoa tätä kuukausitason inflaatiota, koska se vuositason inflaatiohan lasketaan näistä kaikista, ja sitten just tämä, että mikä siellä on sitten niin kuin tippumassa pois, koska nyt voidaan melkein varmuudella sanoa, että kun tämä 0,1 on aika vaikea biittaa, niin voi olla, että inflaatio näennäisesti nousee, kun taas sitten just nämä 2 seuraavaa kuukautta todennäköisesti tullaan biittaamaan ja helpostikin, niin sitten voidaan taas juhlia, että nyt meillä ei ole enää inflaatio-ongelmaa, kun taas sitten saadaankin taas vähän hankalampaa kuukausvertailukautta sinne sekaan, mikä taas sitten saattaa just ehkä paikallisesti ja hetkellisesti taas nostaa inflaatiota. Sen takia se pelkästään kuukausittain vuositason inflaation tuijottaminen, niin se ei ehkä anna sitä niin kuin kumminkaan niin kuin koko kuvaa tästä tilanteesta.
Ei anna. Ja en itse usko, että tuo inflaatio lähtee erityisesti kiihdyttämään edes vuositasolla mitattuna tässä niin kuin seuraavan 6 kuukauden aikana, jos ei saada jotain ihan selkeää katalyyttiä, minkä takia se lähtisi kiihdyttämään. Ja yksi katalyyttihan nyt liittyy tietysti inflaation suhteen tuohon tilanteeseen tuolla Punaisella merellä, eli tässäkin kuvaajassa näkee itse aika hyvin sen, että kun aikaisemmin noi rahtilaivat on käyttänyt Suezin kanavaa, kun ne tulee tänne Eurooppaan, niin nyt ne on lähtenyt kiertämään koko Afrikan niemeä tuolta, mikä lisää matka-aikaa huomattavasti siihen, sekä myös kustannuksia samalla. Eli tällä hetkellä rahdihinnat on selkeästi nousussa, etenkin tällä niin kuin Eurooppa-perspektiivistä katsottuna. Eli tämä nyt ei esimerkiksi välttämättä vaikuta tuohon niin kuin jenkkeihin ja jenkkien inflaatioon juurikaan millään tavalla, mutta tämä on niin kuin yksi esimerkki vaan siitä, että minkälaisia asioita kuitenkin kannattaa pitää silmällä ja minkälaisia asioita ne on, jotka vois aiheuttaa niitä uusia purskahduksia vielä siinä inflaatiossa. Erilaiset tämmöiset tuotannon pullonkaulat tai muut geopoliittiset konfliktit, jotka voi aiheuttaa tämmöisiä erikoistilanteita. Ja tietty kysymys on myös se, että kuinka kauan se kestää sitä. Onko se vaan hyvin väliaikaista vai onko tämä jatkuva tilanne? Voiko tämmöinen vielä pahemmaksi tästä? Mitä tämä kertoo? Että tosiaan tältä graafilta näkee vielä sen, että mitä noille rahdin hinnoille nyt on tapahtunut. Eli sen jälkeen, kun tuossa näkee aika hyvin tuon inflaatio-ongelman itse asiassa ensinnäkin, ja sen jälkeen, kun tultiin tuonne jopa vuosien 2019-2020 tasoja alapuolelle tuossa loppuvuodesta 2023, niin nyt ollaan nähty tuommoinen vahva pomppu ylöspäin, mutta taas niin kuin tuossa koko kontekstissa, mitä nähdään tuossa taustalla, niin toi pomppu ei ole kuitenkaan niin valtava, kun se voisi näyttää. Että tämä kanssa niin kuin riippuu siitä, että kuinka tätä esitetään. Ja tässä on vain esimerkkinä siitä, että kun näette dataa, niin on aina niin kuin hyvä niin kuin tiedostaa, että mikä sen datan perspektiivi on. Että sitten jos katsoo tämmöistä kuvaa, joka kertoo, että on täysin saman, mutta tässä tarkasteluperiodi vaan on huomattavasti matalampi, niin tämä taas niin kuin antaisi kuvan siitä, että nyt on tosi iso ongelma ja niin kuin tämä tulee räjäyttämään inflaation, koska rahtien hinnat on nyt kolminkertaistunut, jopa kolminkertaistunut tässä viimeisen kuukauden aikana, kun sitä katsoo vain tästä perspektiivistä, eikä katso sitä pidempää kuvaa, niin kuin me nähdään tästä kuvaajasta se koko perspektiivi ja missä nuo rahtien hinnat yleensä on ollut tässä viimeisen parin vuoden aikana. Ja sitten totta kai sun markkinanäkemys nyt sitten tiivistettynä yhteen slaidiin, mitä se tällä hetkellä lienee. Ja ainoana muutoksena oikeastaan toi heitto tuolla graafien puolella, että oot sitä mieltä, että SP500 saattaisi kiivetä jopa 5300 pisteeseen tämän vuoden aikana. Tuo ATH varmasti tulee toteutuu. 5300, mä en ole siitä ihan varma, mutta tähän me nähdään sitten tämän vuoden aikana, että mihin se sitten ehtii kiivetä tämän vuoden aikana. Tosiaankin se vaatisi kyllä yli sen 10% liikkeen, joka olisi niin kuin sitä normaalia keskiarvosta vuotta isompi liike, mutta kuten tiedetään, niin pörssissä harvoin niitä keskiarvovuosia nähdään. Mutta tosiaan tämän vuoden aikana uskon, että niin kuin hyvät mahdollisuudet kiivetä tonne asti ja jos se tapahtuu jossain vaiheessa tänä vuonna, niin arvioidaan sitten tilannetta uudestaan vielä, että onko jopa mahdollisuuksia sitä korkeampiin pistelukuihin. Ja tällä viikolla totta kai inflaatioluvut, ne varmaan puidaan sitten ensi viikolla. Näin tehdään. Ja tuttuun tapaan kurkistetaan meidän salkkuihin. Ja niin kuin sanoit jakson alussakin, niin sä oot tyhjännyt salkkuja nyt ihan riskinhallinta näkökulmasta. Eli ne tuhnukkaat tammiralliosakkeet jäi tuhnuiksi, mieluummin heität pois ne, joten antaa sitten niiden osakkeiden, joilla koet olevan ainakin paremman potentiaalin nousta, niin jätät sitten salkkuun. Joo, just näin, eli SP500 longi sitten pikkasen korjasi tilannetta, eli jos toi SP500 on nyt tullut alas tuon vähän yli 0,5% vuoden alusta, niin toi oma salkku on vähän vaille 2% sitten toi year to date tällä hetkellä, eli ei isompaa damakea tullut siitä, vaikka salkku oli aika täynnä tuossa tammikuun alkuun, ja ne osakkeet lähti luisumaan tuossa markkinan mukana aika vahvasti, eli jos nuo indeksit laski aika paljon, niin sieltä löytyi tosiaankin osakkeita, jotka oli niitä viime vuodenkin häviäjiä, joita olisi ollut hyviä tammiralliosakkeita. Ne on niin kuin paperilla, mutta on ollut kyllä aika heikkoja. Oli paljon myös semmoisia, mitä mulla itse olisi salkussa, mitä kyllä seurasin ja mietin, että olisin ottanut, mutta ei se niin kuin oikein mikään yhtiö ei lähtenyt sillä tavalla tuohon tammiralliin, kun olisi voinut kuvitella. Että ainoa varmaan on toi Spinnova, joka on jatkanut rakentointia tuolla Helsingin pörssissä. Mutta miten sitten vielä toi sun salkku, eli kuten mainitsit, niin sullakin on toi SP500-longi, ja se on vielä salkussa, eli minne asti meinasit pitää sitä? En mä oikeastaan tiedä.
lähinnä sillain, että mä otin ATH asti. No vaikka ATH, sinne 5300, minkä sä lupasit tässä jaksossa. En luvannut. Mulla on siis lähinnä siinä semmoinen idea, että mä otin jo vähän kauempaa sen stop-loss-tason, eli siinä ei ollut ihan niin ärhäkkä vipu, mitä mä oon normaalisti yrittänyt ottaa, eli nyt sitten vähän maltillisemmin ja ehkä just joku vähän pidempi holdi siihen, eikä mitään semmoista niin kuin päivänveiviä, mitä sulla ehkä mahdollisesti nyt tässä tapauksessa oli. Muuten salkkuaika uraanipainotteinen edelleen. Siellä oli Quattro Uun eli UUUU-tikkerillä oleva uraanilafka, niin se tuli ihan näppärästi 200 liukuvalle, missä vaiheessa tein sitten pikku lisäyksen sinne, kun ei ole vielä tarpeeksi uraania salkussa, niin vähän piti vielä ylipainottaa positiota. Salkun kuva näyttää vähän erikoiselta ja näyttää siltä, että nyt on otettu turpaa kunnolla, mutta siellä on taas tämä Naspersin pentele, kun heittää pikku kikkaa taas, se näyttää -100 pinnaa tällä hetkellä. En tiedä mikä yhtiötapahtuma tai joku muu, mikä sekoittaa nyt sitten graafia sen osalta. Et melkein pitää siirtää se kyllä jatkossa sitten johonkin muuhun salkkuun kököttää, koska se vähän tätä show-salkkua niin vähän ehkä häiritsee joltain osin. Ei tarvitse selitellä aina joka jaksossa, että mitä toi Naspersi on tuolla tehnyt. Mutta ei tässä nyt oikeastaan mitään sen kummempaa vielä ole ehditty tekemään. Kiva, että mä oon päässyt nyt näihin indeksi-VV:ihin mukaan. Mä yritän ottaa niitä nyt vähän aktiivisemmin. Ja pitäisikö meidän tässä vaiheessa kertoa meidän ensi viikon vieraasta? Tehdään näin. Eli meillä tulee Jarmo Freeman toistamiseen vieraaksi. Häntä on pyydetty. Pyytöihin on vastattu ja päästään keskustelemaan sitten Jarmolle rakkaista aiheista, eli vähän tämmöistä niin kuin kontrasijoittamista. Ja puhuttiin kanssa, että otetaan pikkasen tämmöistä niin kuin karhuteesiä mukaan, että ei olla aivan liian härkäisiä täällä jaksoissa. Niin puhutaan pikkasen myös siitä, koska Jarmolla oli ainakin sen tyyppinen karhuteesi, mitä aikaisempia hänen kommenttejaan kuunnellut tässä viime aikoina, että hän uskoisi, että voitaisiin nähdä isompaakin korjausliikeitä tässä alkuvuodesta tuolla pörsseissä, niin kysytään vähän, että mistä siinä on kyse. Nyt teillä on loistava tilaisuus laittaa kommenttikenttään kysymyksiä Jarmolle, niin sieltä sitten taas mielivaltaisesti voidaan valita parhaat jaksoon ja me nähdään ensi viikolla ihan normaalin tapaan, joten muista pistää tällä jaksolla myös peukkua.kanava tilaukseen, niin nähdään viikon päästä. Morjens. Hyviä treidejä. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.